Moi! Nyt on tämmönen aihevideon aika, missä mä kerron teille vähän terveydestä. Ihmisen terveys on ihmiselle tosi tärkeetä, paitsi jos on joku amerikkalainen poliisi. Joo, ihmisiä ainakin on. Saatana läskiä. Se, että voi vittu lihottaa. Joo, kyllä se lihottaa, mutta mitä vittua? Se on myös terveellistä ja ihminen tarvii voita. Sokeri lihottaa. Sitä ihminen ei tarvi mihinkään. Edes verensokeriin, koska sitäkin saa muusta. Ja niin. Ja joo.